Mulla ei ollut kasvorasvaa, niin mun piti laittaa aurinkorasvaa kasvoihin. Eiliseltä jämiä. Tänään on nyt tullut se aika, että otan joulukalenteri. 13. päivä. Onko se 13. päivä se Lusian päivä? Onpa jännä. Meillä on pieni semmonen erikoinen maku, niin kuin ei ehkä ihan hyvällä tavalla. Mutta sitten taas ne on tosi semmosia ihanan pehmeät ja sitkeät. Niin kuin se on jotenkin maan maku, se jännä maku. Jos mä tietäisin mitä nämä on, niin sit mä osaisin niinku yhdistää sen siihen, niin sit se ei olisi niin erikoinen. Yli puolet vuorokaudesta on pimeää, tummaa. Niin kai sitä voi sitten niinku oikein ajatella, että vaalitaan nyt sitten tätä pimeyttä ja tummaa. Ei sekään pelkää yksitoikkoista. Ei missään nimessä. Ja siellähän se kaikki syntyy ja valo alkaa. Kaikki alkaa pimeydestä. Joku laulu alkaa hiljaisuudesta. Tämä päivä päättyy vähän hassusti. Menin pihalle tonne suuriin hankiin ja unoin vaimoskotiavaimen. Onneksi mun... mikä se on? No se, kuka asuu myös tässä, niin sillä on myös avaimet tänne. Niin mä pääsin kotiin helposti sitten. Pientä tunteiden tällainen päivä tänään. Katsotaan, mitä viikko seuraavat päivän tullessaan.